Hyvää huomenta, raikasta elokuun aamua täältä Kuopiosta, ja kaikki täällä Kuopiossa olevat on varmaan heränneet aurinkoiseen paisteeseen. Ja tervetuloa johtamisen vaikutuswebinaariimme, ja meillä on vieraana maakuntajohtaja Marko Korhonen. Hyvää huomenta, Hannu. Kiitoksia kutsusta. Mukava olla täällä. Hyvä. Ja meillä on aiheena uuden kasvun eväät. Ja mitäpä se sitten tarkoittaakaan, niin toivottavasti tunnin aikana saadaan siitä mukava keskustelu aikaa. Ja johtamisen vaikutuswebinaarin ajatuksena on pohtia yleensäkin johtajien kanssa sitä, että mikä se johtamisen vaikutus on laajemmin eri sidosryhmiin ja ympäristöön. Ja erityisesti miksi haluttiin nyt tähän elokuun meidän webinaariin vieraksi, Marko, sinut, niin on se, että aikamoissa myllerryksessä alkaa maakunnat olla tämän uuden uudistuksen myötä, ja näihin kiperin aiheisiin kysymyksiin niin sun kanssa sitten vähän tässä syvennettäisiin. Hyvä, tehdään näin. No. Mutta alkuun ensin, että minkälainen sellainen perustunnelma, että viikonloppu lähestymässä, niin mitäs ajatuksia tämän webinaarin jälkeen? Otetaan semmoinen ajatus tähän. No voi, perjantaihan on hyvin toivorikas päivä, ja ihan varmaan, niin kuin, että se on pizzapäivä, perhe on koossa jälleen, vähän ollaan tietenkin viikot aina vietetään vähän eri paikoissakin, ja sillä tavalla, että aina kun perhe kokoontuu viikonlopuksi, niin se on mukava tunne näin sitten työpäivän jälkeen, ja sitten on vielä niin kuin vietetään toiseksi nuorimmaisen tyttäremme syntymäpäiviä. Wow. Sitten varmaan tuonne lähdetään Tahkon portaisiin sitä viettämään ja sinne vähän ulkoilemaan, retkeilemään. Niin mikä se mukavampaa? Varmasti mukava viikonloppu tulossa. Onpa kiva kuulla tämmöinen kuntoilusynttärit oikein. Joo, se on kyllä. Niissähän jää kyllä itse jalkoihin, mutta mukava siellä olla joukon jatkona ja puuhata tämmöisiä juttuja. Joo, eikö se tässä iässä niin pidän vähän nuorempien jalkoihin jäädä. Näin on, ja kyllä nimenomaan, että olla siellä kannustuspuolella, valmennuspuolella. Hyvä, näin. Ja hyvät webinaarivieraat, kiitos, että olette kuulolla. Ja nyt tuttuun tapaan tutustutaan Markoon vähän ihmisenä ja johtajana. Ja tämmöinen inhimillisen kasvun perusta, ja sähän pikkusen jo kerroit, että teillä on tämmöinen hieno päivä tänään tulossa sitten, kuntoilusynttärit, tyttären juhlat. Kerrotko vähän siitä, että mistä käsin sä oot tämmöiseen tehtävään ponnistanut? Miten se matka on niin kuin syntynyt? Kyllä mä tätä tietenkin aina silloin tällöin joutuu miettimään, niin kuin, että mitä niitä valintoja elämässä pieniä hetkiä on ollut. Ja ei varmaan ole todellakaan niin kuin kaikki millään tavalla suunniteltua tai jonkunlaisen niin kuin urakehityksen johdosta tulleita asioita, vaan aika paljon on myös ollut sitä, että on ollut kannustusta oikeissa paikoissa, hyviä ihmisiä on ollut ympärillä ja paljon hyviä sattumuksia ja sattumaakin. Mutta tietenkin se, että on johtamisen tehtävissä, olen niissä nyt ollut noin 21 vuotta, kuntayhtymiä, kuntakonsernien johtotehtävissä, niin kyllähän siihenkin tehtäväkokonaisuuden myös kasvetaan ja myös hakeudutaan, että ei sitten ihan kaikki ole myöskään sattumaa. Mutta niin sanotusti omalla alallani olen, että nimenomaan että yhteiskunnalliset johtotehtävät ovat ehkä ne mulle olleet lähimpiä. Mä olen työskennellyt niiden parissa lähes koko työurani työllisyyden, talouden, aluekehityksen parissa yhteiskunnallisten tehtävien liepeillä. Että siinä mielessä tämä kiinnostus tähän aiheeseen on ollut niin hyvin pitkä, vuosikymmeniä jo. Olet myös tehnyt väitöstutkimuksen, ja kun valmisteltiin Markon kanssa tätä webinaarin aihetta, uuden kasvun eväitä, niin itse asiassa vähän siitä matkasta voisit kertoa, että sieltä tulee vähän niin kuin sitä ajatusta, että miksi niin kuin näin ajattelet johtajana, niin kerrotko siitä vähän matkasta lisää, että mitä siinä
tutkimuksen aikana sulle niin kuin tapahtui ihmisenä? Joo, sehän oli, on niitä varmaan niitä pieniä hetkiä. Siis mä olin vuonna 1997-1999 tutkijana tuolla silloisessa Kuopion yliopistossa sosiaalitieteiden laitoksella ja vammaistutkimusyksikössä. Ja olin silloinkin jo kiinnostunut ihmisten hyvinvoinnista ja aluekehityksestä. Ja, mutta sitten niin kuin tavallaan inhimillisen elämän puolella nykyinen vaimoni sai ensimmäisen sitten proviisorin työpaikkansa Kemistä. Joo. Siis Kemistä, jossa en ollut koskaan käynyt, enkä niin kuin paljon länsirannikkoa tuntenut, mutta sitten jouduttiin tilanteeseen, jossa meidän riiusteluetäisyys oli niin kuin noin 500 kilometriä, ja minä sitten yhden Fiat Uunon poltin loppuun sitten niin kuin riiustellessa siinä vaiheessa, ja kun ajoin Kuopio ja Kemin väliä, niin oli pakko tehdä ratkaisu jossakin vaiheessa. Varmaan oli siinä, kun auto hajosi, niin sitten oli mietittävää, että joko jatkan riiustelua ja ostan uuden auton, tai sitten pitää muuttaa sinne Kemiin. Ja niin siinä vaan kävi, että tämä oli yksi niitä elämän pieniä valintoja, että savolaispoika irtaantui, lähti merenrannalle asumaan. Mutta väitöskirjatyöt jäi silloin kesken. Joo. Siinä meni sitten vuodesta 1999 muutama vuosi sitten himmaillessa niin sanotusti oikeissa töissä. Mutta koko ajan tämä niinku asia jäi niinku keskeneräisyytenä niinku elämässä ikään kuin harmittamaan ja vähän mietityttämäänkin. Sitten meidän esikoinen antoi viitteitä maailmantulostaan syksyllä 2002. Niin silloin oli minunkin astuttava peilin eteen ja päätettävä, että nyt alkaa varmaan perhe-elämässä semmoinen vaihe, joo, että se on joko runtattava se väitöskirja läpi tai unohdettava vuosiksi. Joo. Ehkä siinä tuli sitten jonkunlainen tämä sinnikkyys ja semmoinen, että periksi ei anna sitten siinäkään tilanteessa, että se on nyt se aikaikkuna, nyt se on tehtävä. Joo. Niin me sovittiin vaimon kanssa, että vaimo rupesi tekemään enemmän viikonloppuja iltatöitä ja minä tein sitten illat ja viikonloput väitöskirjaa. Ja sitten se huipentui vuonna 2003 joulukuussa, siis kaikesta on niin mahdoton paljon aikaa, mutta joo, 2003 joulukuussa sitten väitteli ja vielä 2004 puolella sitten kauppatieteitä opiskeli vielä jatko-opintoja lisää, mutta tohtorin paperit otin ulos silloin 2004 loppuvuodesta. Joo. Oikein hyvä ja nyt on hyvä kysyä näin, että olet varmasti tehnyt oikean valinnan. No joo, kyllä se, niin kuin se tutkimusprosessi ja siis tutkijakoulutus on niin kuin ollut ja se tutkijoihin liittyvä sinnikkyys on minusta niin kuin hyvin arvostettava asia. Mulla oli varmaan enempi niin kuin sitä ponnistusvoima itsellä lähti niin kuin siitä työn tekemisestä ja yritteliäisyystä niinkään siitä, että olisin ollut hyvin, hyvin lahjakasta jotenkin tutkijana vielä siihen aikaan kunnianhimoinen, mutta pidin siitä hommasta. Siinä on sitä pohjatonta uteliaisuutta, mikä minusta on kannatteleva voima myös johtajuudessa kaiken kaikkiaan. Että olet utelias ja kiinnität asioihin huomiota, mutta myös pystyt perehtymään asioihin ja jaksat perehtyä ja osaat poimia niistä olennaisen. Että kyllä sillä tutkijakoulutuksella ja sillä prosessilla oli merkityksessä siihen, että miten minä työskentelen vaikka tänäkin päivänä. Joo, hyvä. Ja hienoa, että on tämmöinen niin kuin joustavuus ja sovittelu rakkaudesta pystytty puolison kanssa myös tekemään, koska erilaisia elämäntilanteita tulee meille kaikille ja siinä kohtaa tämmöinen järjestely on varmaan ollut kullan arvoinen. Joo, kyllä se näin on, että kyllä se paljon puhuttu työn ja perhe-elämän yhteensovittaminen on kyllä meidänkin perheessä ollut kyllä ihan arkipäivää ja siihen on myös kuulunut rakkaat tukijoukot sitten niin kuin isovanhemmista ja läheisistä ja muuten, että kyllä niin kuin johtajuuteen ja siihen, että ollaan paljon myös poissa kotoa, niin liittyy sitä, että sä tarvitset tukiverkostoa ja itsellesi läheisiä ihmisiä, jotka tämän kaiken mahdollistaa ja he tulevat liian harvoin mainituiksi näissä, kun ihmiset puhuvat itsestään tai omista pyrkimyksistään. Joo. Kyllä. Halusinkin tässä hyvät webinaariosallistujat, että meillä on tosi tärkeää pystyä tuomaan johtajuudessa myös nämä muut elementit, että tasapainossa kuinka me kuljetetaan sitä meidän niin kuin muuta elämää ja sitten sitä johtajuutta. Ja olen huomannut sen, että mitä tasapainoisempi se on ja uskalletaan sitä puhetta kotiympäristöstä ottaa myös työpaikalla niin luontevasti, niin se tuo rikkautta siihen
työympäristöön. Kyllä, tuo on helppo jakaa. Ja minusta se on niin kuin yleistyvä malli kuitenkin, että ihmiset purkaa näitä suojakuoriaan ja tuovat sitä inhimillistä otetta myös työpaikalle. Voi olla, että ihmisiä ajattelee myös, että ei ne sinne kuulu, mutta kyllä nämä kerrostumat ovat selviä, että ei meidänkään työpaikalla ole uutinen eikä yllätyksellinen se, että perhe-elämän asioiden takia joskus niin kuin se työpuolikin joustaa, eikä vain se niin päin, että aina perhe joustaa. Kyllä, ja tämä on ihan jo tämmöisten hyvinvoinnin tutkimusten mukaan niin yksi selkeimpiä niin kuin hyvinvointia lisääviä tekijöitä. Ja ihminen jopa valitsee työpaikkaa nykypäivänä sillä, että hän katsoo, että miten siellä työpaikalla pystytään niin kuin sovittelemaan sitä normityöelämää tai työelämää ja sitten siviilipuolen asioita. Vai pitääkö kaikki pitää erillään, niin kyllä ihmiset valitsee työpaikan ja jopa maakunnankin. Tämän takia. Joo, se on ihan totta ja tämä liittyy myös siihen omaan johtajuuteen ja näkemykseen sitten, että siten kuin minä elän, niin yritän myös mahdollistaa sitä ja poistaa niitä työn tekemisen esteitä myös ja ymmärtää tietenkin niin kuin alaisiani ja kollegojani, että tämä malli, mitenkä itse haluaisin itseäni kohdeltavan, niin myös niin kuin monistautuu siellä organisaatiokulttuurissa, että sitä pyrin kyllä edistämään. Joo, hyvä. Ja mennään matkaa vähän tähän maakunnan johtajuuteen niin kuin seuraavaksi. Ja on hyvä niin kuin ymmärtää, että johtajuudessa ja johtajaksi kasvun tarinassa oli hieno, kun kerroit tämmöisen polun meille. Ja varmasti on muitakin hetkiä siellä, jotka on niin kuin terävöittänyt sitä sun johtamisajattelua, mutta nyt tässä kohtaa myös itselleni on tosi tärkeä ymmärtää sitä, että maakunnan johtajuus, mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa ja mikä se sun johtamisen arki on? Joo, tuo on iso kysymys. Minä en koe olevani maakunnan johtaja sillä tavalla, eikä semmoisia mandaatteja eikä keisareita tarvitakaan, eikä niitä ole enää ole olemassakaan sitten, niin kuin maaherroista luovuttiin. Mutta siinä omasta positiostani niin edustan siis maakunnan liittoa, joka on kuntien omistama kuntayhtymä. Niin sehän on mitä suurimmassa määrin verkostojen johtamista, jossa ollaan kiinteässä yhteydessä omistajien kanssa, eli kuntien kanssa, elinkeinoelämän kanssa, oppilaitosten kanssa. Ja se lentokorkeus on vähän eri kuin kunnanjohtajuudessa. Joo. Että ennen kuin tulin maakuntajohtajaksi, josta nyt alkoi kuudes vuosi mulla nyt tänä kesänä, niin olin lähes 7 vuotta kahden eri kunnanjohtajana. Niin kunnanjohtajan arki on kuitenkin niin kuin lähempänä kansalaista. Kansalaispalaute on hyvin paljon suorempaa. Siinä tulee koko ajan siinä kunta ikään kuin tuotantomyllystä jotakin tuotteita ulos joka päivä. Olipa ne sitten terveyskeskuskäyntejä tai lainattuja kirjoja tai rakennettuja teitä tai mitä tahansa muuta, mitä tavallaan se kunnallinen tuotantokoneistokin tuottaa, niin sen johtaminen on tyyliltään vähän erilainen kuin voisin kuvata maakuntajohtajan tehtävää enemmän semmoisessa esikuntatehtäväksi, jossa ensinnäkin lentokorkeus on vähän, katsotaan perspektiivinä vähän korkeammalta sitä koko maakunnan tilannetta, ei katsota vain niin kuin yhden kunnan näkökulmasta. Ja sitten aikajänne on se, että meidän työmme aluekehitys ihan viranomaisena ja toimijana niin keskittyy niin tuleviin vuosikymmeniin. Eli me suunnittelemme tällä hetkellä täyttä päätä liikenteen, energian, päästöjen osalta muun muassa maakuntaamme, mitä se näyttäisi vuonna 2050. Ja tätä työtä niin tarvitaan, että pystyttäisiin visioimaan näitä maakunnan mahdollisuuksia ja menestystekijöitä myös pitemmällä aikajänteellä. Ja sen takia on tärkeää, että tässä verkoston johtajuudessa niin ollaan sitten ikään kuin oikealla tasolla, katsotaan niitä asioita. Mutta toki minun päivittäistä elämää, kun kysyt ihan, mikä minun päivittäistä elämää rytmittää, niin maakuntaliittokin on ihan normaali työnantaja, jossa meitä on 40 henkeä töissä. Ja siihen liittyy ihan normaalit arkipäiväisetkin johtajuuden elementit ihan henkilöstön johtamisesta talouteen. Joo, kyllä. Ja tuossa jos vähän nivoo yhteen, niin verkostojen johtaminen ja erityisesti kun kuntien johdon kanssa joudut tekemään tai pääset tekemään työtä, niin voisiko ajatella näin, että kun kuntien johtajat on myös siinä arjen myllerryksessä paljon, niin
tuo aikaperspektiivi, niin sä itse asiassa autat heitä niin kun, katsomaan vähän siihen pidemmän aikaväliin ja tulevaisuuteen ja sen niin kun rakentamiseen. Että tavallaan tämä on niin kun yksi tärkeä rooli. Tuo on kyllä hyvin tärkeä nosto siihen. Tätä pitää pyrkiä tekemään. Ihan konkreettinen esimerkki, että nyt on tulossa, vedän Pohjois-Savon kuntajohtojen kollegiofoorumia, niin me kokoonnumme seuraavan kerran rakentamaan Pohjois-Savon maakuntaohjelmaa ja myllytämme työpajoissa sitä tulevaisuuden tekijöitä. Ja nimenomaan siinähän on kysymys siitä, että saadaan se kuntajohtaja sitä arjesta irti, koska se arki syö. Ja omien kuntien mylläkät ja kahakat muun muassa, joita joskus sattuu olla myös niissä kunnissakin, niin se vie tilan ja hapeen. Ja on totta kai tärkeää, että aluekehitystoimijat sitten niin kuin visioi näitä asioita vähän pidemmälle. Mutta se tuotos, mitä tulee, niin se saadaan kuitenkin niistä ihmisistä ja siitä arjesta. Joo, kyllä. Ja mennään hetken päästä syvemmälle tähän, mikä muutos aistitaan tai pitäisi tulla kuntien johtajuudessa tai yleensäkin maakunnan johtajuudessa, olipa yritys, olipa sitten julkinen organisaatio, mikä tahansa. Niin otetaan ennen tätä niin tämmöinen kasvun ajattelu ja asennemalli. Haluan sen taustottaa tähän kaikille meille taustalle. Ja joku teistä on saattanut, hyvät kuulijat, tutustua tämmöiseen Stanfordin professorin Carol Dweckin mindset-menestyksen psykologia-ajatuksiin. Ja hän on pitkän linjan tutkija ja hän on tämmöisiä mielen malleja pohtinut ja analysoinut tutkijaryhmiensä kanssa. Ja hän on löytänyt kaksi vallitsevaa ajattelumallia. On tämmöinen niin kuin kasvun asenne ja ajattelumalli. Ja sitten on tämmöinen muuttumattomuuden ajattelu ja asennemalli. Muuttumattomuuden asenne- ja ajattelumalli on sellainen, että jopa pelätään virheitä ja on valtava häpeä, jos niitä tulee. Ja itse asiassa vaalitaan niitä vanhoja rakenteita ja historioita ja niiden kautta ponnistetaan, tai ainakin yritetään ponnistaa eteenpäin. Kasvun ajattelu- ja asennemallissa Carol Dweck on löytänyt sen, että se on niin kuin vähän semmoinen, että uskalletaan ottaa riskejä. Uskalletaan katsoa tulevaisuuteen, kokeilla, hakee uusia ratkaisuja menestyäkseen. Ja nyt kun me palataan tuohon maakunnan johtajuuteen ja kuntien johtajuuteen, tässä ihan lainsäädännössäkin myllerryksessä, minkälaisessa muutoksessa nyt sitten sinun johtajuus tai kuntien johtajuus tulee olemaan tässä seuraavina vuosina tai ihan jo nyt? No kyllä mikään niin kuin totuttu ja ikään kuin se, mihinkä me olemme pohjanneet niin kuin esimerkiksi menestystekijämme, niin kaikkia täytyy pystyä laittamaan kysymysmerkkejä ja suhtautua ennakkoluulottomasti siihen, että mikä meitä odottaa. Jos mä annan ihan semmoisen esimerkin vaikka ilmastokysymyksistä. Joo. Mä selasin autotallissa vanhoja papereita ja löysin omat lukioaikani oppikirjat, muun muassa maantiedon kirjan. Siis mä oon kirjoittanut vuonna 1991, 30 vuotta sitten. Selasin kirjaa, sattui kohta ilmastosta, niin siellä oli otsikko, jossa luki, että globaali lämpötase on tasapainossa. Ja opetettiin sitä, että maapallo ei lämpene, mutta ei kylmenekään. No ei ole kyllä kylmennyt, että, ja on kyllä mennyt vähän toiseen suuntaan. Mutta ajatellaan, että kuitenkin, että siitä, vaikka on joku vuosikymmen, mutta tämmöinen totuttu malli, mitä me olemme niin pyrkineet toteuttamaan, niin on tosi syvässä murroksessa. Ja sen takiahan tässä nyt tarvitaan niin kuin kaikkia mahdollista. Tarvitaan epävarmuuden sietokykyä, keskeneräisten asioiden sietokykyä. Ja eihän se tässä meidänkään ihmispolojen niin kuin aikakaudella nämä asiat valmiiksi tule. Mutta pitää yrittää kuitenkin toisaalta myös sopeutua, mutta toisaalta yrittää hakea niitä mahdollisuuksia. Ihanhan ei voi niin kuin lähteä vaan niin kuin innovoimaan ja haromaan niin kuin kunnanjohtajan arjessa mitenkään niin kuin ihan jokaisen niin kuin asian perään. Ja. Että täytyy olla joku fundamenttipohjakin, mistä ponnistetaan, mutta sen lisäksi täytyy pystyä kehittämään kyllä johtajuudessa näitä
ja ravistella omia ennakkoluulojaan, asenteitaan, mielipiteitään, odotuksiaan, kaikki se, mikä ihmisissä on hyvin syvässä, niin kaikki pitäisi niin kuin pystyä niin kuin ajattelemaan myös tarvittaessa uusiksi ja eikä olla ainakaan missään poteroissa. Ja kyllä mitä tunnen kollegaporukkaa hyvinkin ja olen heidän kanssaan työskennellyt tiiviisti, niin kyllä meillä niin kuin valmiuksia on, muun muassa kuntajohtajia, jotka tunne parhaiten, niin kyllä siinä porukassa on kauheasti potentiaalia. Joo. Nimenomaan tämän kaltaisen ajattelun. Joo, eli tavallaan tunnistat, että on sitä niin kuin kasvun asenne ja ajattelujohtajuutta enemmän kuin sitä, että halutaan varjella vaan jotain vanhaa. No on siis selvästi, että en ole kyllä enää törmännyt semmoiseen vanhan varjeluun, että kyllä se lähtee tästä niin kuin kehittämisen asenteesta. Ja sanoisinko, että tämä koronahan muutti lopullisesti kaiken, että eihän niin kuin mikään niin kuin vallitsevaa ole enää sitä, mitä se on näyttänyt. Käytetään termiä talouden disruptioaalto, ei tiedä, että mikä lähtee kaatumaan mihinkäkin suuntaan. Toimialojen murrokset ovat syvällisiä. Hmm. Että se, joka ajattelee, että tämä joku, mikä olisi pysyvää nyt, niin on jotenkin, että tämmöinen muuttumattomuuden malli olisi jotenkin vallalla, niin en mä semmoiseen kyllä enää törmää. Että kyllä ihmiset on niin kuin valmiita niin kuin ikään kuin semmoiseen muutokseen ja kehitykseen, joka niin kuin lähtee tästä epävarmuuden sietokyvystä. Joo, kyllä. Ja sen verran vähän ravistellaanpa tätä aihetta vielä lisää, että kun on useamman kaupungin ja kunnanjohtajan henkilökohtaisena valmentajana ollut pitkään, niin mulla on aina niin kuin sieltä oikeastaan jäänyt vähän jäytämään sellainen, että tämä johtaja itse haluaisi niin kuin uudistaa nopeammin. Mutta sitten järjestelmä, rakenne ja nämä hallinnolliset tavallaan niin kuin lainsäädännölliset päätöksentekomallit, mitä kunnassa on. Että kun viikko alkaa, niin johtajakin sanoo, että taasko tämä alkaa tämä valtuustovalmistelu ja taasko tässä pitää tehdä tämmöiset ja taasko tässä tämmöiset. Eli sori, kun puhun näin arkikielellä tässä, mutta tämä on tavallaan se murheen kryyni siinä, että johtajat haluaisivat niin kuin uudistaa itse asiassa kuntaorganisaatioita nopeammin. Mutta sitten tämä järjestelmä, lainsäädännön rakenteet niin kuin poliittisessa päätöksenteossa ei salli sitä. Mitäs tälle on tehtävissä? Niin, diktaattorithan pyrkii uudistamaan niin kuin vähän vauhdikkaammin yhteiskuntia, yhteiskuntarakenteita ja demokratia, niin kuin sanotaan, että on paras, ei se täydellinen ole, mutta paras tiedettävissä oleva järjestelmä ja sillä on hintansa, niin kuin sanotaan. Että kyllä niin kuin, tämä koneisto on meillä julkisessa vallassa olemassaan ja sitä on kunnioitettava. Se on myös siellä demokratialla on se osallistamisen puoli, että se on kuntahallinto on se on kansalaisten ja kuntalaisten hallintoa. Että se ei ole niin kuin se hallinto itse tarkoitus ja silloin kun pyritään lähtökohtaisesti soveltamaan ja yhteensovittamaan ihmisten mielipiteitä, jotka on niin kuin edustavat maailmankatsomukseltakin eri laituja, niin siinä menee aikansa. Mutta sitten kun sieltä synteesi tulee ja päästään niin kuin eteenpäin, syntyy se yhteinen tilannekuva, niin sen vahvempihan se on. Että kyllä mä niin kuin näkisin ja puolustasin nykyistäkin järjestelmää siinä mielessä, että kyllä tämä niin kuin demokraattinen ja siihen lisää keskustelu ja osallistaminen on kyllä erittäin tärkeä nimenomaan näissä murrosvaiheissa. Vaikka hätäisyys ja haluaisi nopeamminkin muutoksia, mutta kyllä sitä pitää pikkusen tietää, että mihinkä suuntaan haluaa sitten oikeasti muuttaa. Ja just kyseenalaistaa vähän ne omatkin mielipiteet, että onko se suunta, mihinkä minä haluaisin asioita muuttaa, niin onko se sitten kuitenkaan loppupeleissä se oikea. Joo, kyllä. Ja siinä se tuleekin juuri tämä, että tämä on niin kuin hyvä niin kuin aina joskus vähän ravistella ja katsoa, että voisiko se olla joku erilainen niin kuin tapa. Kyllä. Ja jouhevampi tapa. Mutta jos laitetaan tähän perspektiiviin, niin vertaillaan vaikka muihin Pohjoismaihin tai muihin niin kuin maihin, niin suomalainen tämmöinen julkinen päätöksenteko, joka kumminkin osallistaa ja osallisuus, kuntalaiset, yritykset, organisaatiot, niin kyllähän tämä kokonaisuutena tuntuisi olevan niin kuin aika edelläkävijä malli, mistä niin kuin moni valtio voisi ottaa ymmärtääkseni oppia, niin onko se näin? No tähän on tietenkin evidenssiä niistä kansainvälisistä kilpailukykyvertailuista ja monella mittarilla mitattuna
olemmehan maailman onnellisin kansakin ja onnellisin maa, niin kuin sanotaan. Ja monella mittarilla mitattuna Suomihan on maailman kärkeä. Että kyllä ne tulokset on kuitenkin niin kuin lähtenyt siitä, että tämä kansakunta on niin kuin rakentunut ja sotienkin jälkeen löytänyt omat kasvun eväät, joka lähtee ihan siitä nyt vaikka kansan sivistyksestä tähän demokraattiseen vaikuttamiseen. Ja sitten meidän elinkeinoelämähän siellä nyt on tietenkin aivan niin kuin siinä uudistusten aivan kärkenä. Sitten tietenkin, että julkinen valtahan tekee vain niin kuin puitteita, mutta elinkeinoelämä on sitten se, joka tekee sinne ne työpaikat ja sen kasvun mahdollistavat. Mutta tämä tasapaino on toisaalta niin kuin meille ollut ja tasapainon hakeminen tässä hyvinvointivaltiokokonaisuudessa, hyvinvointiyhteiskuntakokonaisuudessa, niin ollut sitten kuitenkin se aika väkevä voima, josta tämä kansa on niin kuin noussut. Ja ihmisethän on yllättävänkin samanmielisiä tästä nykyisestä tilanteesta, että ei meidän yhteiskuntarakennetta tarvitsisi ainakaan vakavasti lähteä järkyttämään niin kuin jollakin muilla malleilla. Joo, kyllä. Ja aina se on hyvä niin kuin ajatella, että tämmöiset rakenteet tuo myös turvallisuutta niin kuin siihen. Ja toisaalta ne tuo hyvät rakenteet tuo myös niin kuin systematiikkaa. Ja kolmantena näkökulmana voi olla, että ne parhaimmillaan vapauttaa uutta luovuutta, uusia innovaatioita, joita ihmiset sitten yhteistyössä lähtee ideoimaan ja kehittämään. Tässähän ne tavallaan sen järjestelmän rakenteen elementit, arvolataukset on. Kyllä näin on. Ja korkea osaaminen on kyllä se sitten tämä piskuisen kansan niin kuin, aivan niin kuin keskeinen elementti, että se lähtee ihan siitä sivistyksestä sieltä ihan pienistä poluista, pienistä lapsista sitten siihen korkeakouluun ja huippututkimukseen, että eihän Suomen menestysreseptinä mitään muuta oikeastaan voi olla kuin yrittää olla paras maailmassa. Niin. Koska se on se mikä on se pyrkimys, että niin. Olla paras, kun ei me millään niin kuin väkimäärällä tai jollain muulla voida lähteä kilpailemaan sitten väkirikkaampia kansoja ikään kuin siinä globaalissa kilpailussa, niin ei sillä auta mitään muuta kuin olla paras. Tuohon pitää nyt tarttua näin, ihan jo varmaan webinaarikuulijoissa ja katsojissakin herää tämmöinen, että uskalletaanko me olla niin rohkeita nyt sitten tässä, että halutaan olla paras eri toimialoilla. No niin, sepä se. On kuullut sanottavaan, että Pohjois-Savossakin tehdään kaikkea ihan hirveän hyvää, mutta ihan hirveän salaa. Että että pitäisi uskaltaa näkyvämmin tehdä esille kulttuurisestikin näitä asioita ja sitä osaamispotentiaalia, mitä meillä on. Mutta mitenkä tehdä se näkyväksi, niin se vaatii varmaan vähän semmoista, se on ollut meillä vähän kansan luonteessakin ehkä sitten semmoinen, että ei ole lähdetty näillä asioilla tekemään. Tehdään priimaa, mutta siitä ei kauheasti pidetä elämää. Joo, ja tämä on juuri se viestintämarkkinointi, että kyllä meihin sitä hyvä älämölö pitäisi pystyä lisäämään. Joo, kyllä. Tekemisestä. Joo, kyllä mä ja uskon, että tämäkin on muuttumassa, että totta kai vanhat vitsit siitä, että mitenkä korona-aikakin on niin kuin suomalaisen insinöörin unelma, että kun ei tarvii kauppa käy eikä tarvii asiakasta tavata, että niin. se on että mä luulen, että nämä kliseet vielä murtuu tässä. Se on hyvä näin. Ja meillä on tullut muutamia kysymyksiä aina tähän meidän webinaariin. Ja tässä vaiheessa meidän pitää myös kiittää ylilääkäri Jussi Lampea, ja hän on ollut näissä valmisteluryhmien vetäjänä. Joo, hän on Posote 20-hankkeen hankejohtajana, joo. Kyllä. Joo. Ja voitaisiin ottaa sieltä pari kysymystä, ja me kiitos Jussi Lampi, me saatiin sinulta sitten vähän asiantuntevaa myös vastausta näihin osallistujien kysymyksiin. Ja täällä on tällainen, millä nyt mennään kohden nyt tätä uuden kasvun eväitä, niin miten varmistetaan hyvinvointialueemme reunakunnissa pienten hoiva ja sitä lähellä olevien yksityisten palvelutarjojen selviytyminen uudessa markkinassa? Tämä näkyy vähän niin kuin pienellä tuossa, mutta kun tätä Jussi Lammen viestiä tuossa taustalla luetaan ja muuta, niin miten sehän niin kuin tähän kysymykseen itse vastaisit? Kyllä minä vastaisin ihan niin kuin Jussikin, että kyllähän tässä niin kuin tähän
juurikin näin, että poliittisessa keskustelussa yksityisen ja kolmannen sektorin roolia on pidetty vähäisempänä verrattuna niin kuin edelliseen sote- ja maakuntauudistukseen. Mutta jo tämä lisääntynyt palvelutarve, mikä tulee olemaan, niin olen nähnyt sellaisia muutoslukuja olevan, että tulevina vuosikymmeniä, niin meidän pitäisi esimerkiksi pystyä hoitamaan kaksinkertainen määrä ikääntyneitä ihmisiä. Hoivatarve siis kaksinkertaistuu, joilta osin jopa moninkertaistuu, mutta resurssit ei kasva eikä lisäänny. Siis raha, joka tarkoittaa sitä, että täytyy kyllä näitä palvelurakenne- ja toimintamalleja kyllä kehittää sillä tavalla tuottavuutta siihen suuntaan, että kyllä sillä tarvitaan tätä tuottavuusloikkia, ja se ei kyllä ilman yksityistä sektoria ei kyllä tule onnistumaan. Että kyllä me tarvitaan koko sosiaali- ja terveydenhuollon kapasiteetti kyllä täysmääräisen käyttöön, jotta me pystymme ponnistamaan myös näiden ikääntyneiden ruuhkavuosien niin yli sitten tuleville vuosikymmenille. Joo. No, kun ajatellaan, että tässä kun itse tutkailen tätä kysymystä ja myös sitten Jussi Lammen vastausta, niin otetaanpa tämmöinen myös se, että tähän tulee mullistaa nyt tämä sote-uudistus myös sitä, että on kunnille jää niin kuin tietyt perustehtävät ja sitten nämä sosiaali- ja terveyspalveluun liittyvät erityistehtävät myös, niin ne tulee sitten sen hyvinvointialueen niin kuin hoidettavaksi. Mm. Ja tähän tulee muuttamaan myös sitten palvelutarjoajien, yksityisten yrittäjien myös sitten sitä mahdollisuutta toimia niin kuin julkisen sektorin kanssa ostopalveluina. Niin mitäs tähän niin kuin on, mites tämän ymmärrät ja mikä muutos tähän on tulossa? No nythän tämä on hyvin fragmentoitunut, pirstaleinen tämä järjestäjäkenttä. Siis meillä on Pohjois-Savossa useita eri toimijoita, parikymmentä, jotka järjestää sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita, ja jatkossa niitä on vain yksi. Ja tämähän tässä on sitten samassa paketissa sekä uhka että mahdollisuus. Että toisaalta aikaisemminkin on ajateltu, että kun on yksi järjestäjä, niin se tietenkin joutuu katsomaan sen niin kuin balanssin koko maakunnan tasolta. Mutta miten se suosii sitten pieniä yrittäjiä, voiko pienet yrittäjät osallistua kilpailutuksiin. Ja tässä sitten on kyllä niin kuin poliittiselta johdolta olisi viisautta miettiä sitten maakunnan rakennetta siten, että tämä palvelutuottaminen on, ja palveluiden järjestäminen on mahdollista myös maakunnan eri osissa, eikä vain pelkissä isommissa kaupunkikeskittymissä. Se on poliittisen päätöksenteon asia viime kädessä. Siksi hänen alueen vaalit tullaan järjestämään. Mutta mä uskon, että tästä vallitsee aika vahva käsitys ainakin siltä edellisiltä harjoituksilta nähden, että kyllä maakunnassa halutaan palvelut pitää ja pitää huolta väestön hyvinvoinnista myös kaupunkikeskusten ulkopuolella. Eikä vähintään siksi, että se on meille kilpailukykytekijä. Meillä on niin kuin ikään kuin harvan asutuksen alueella yli 2/3 Pohjois-Savon vientituloista tulee niin Kuopion ulkopuolelta. Niin. Aivan. Yli 40% meidän yritysten liikevaihdosta tulee luokitukselta harvaan asutuilta ja maaseutualueilta. Ei niitä ole varaa tyhjentää tai meidän kilpailukyky rapautuu. Ja palvelut, julkiset ja yksityiset palvelut, ovat keskeinen osa tätä kilpailukykyä. Kyllä, eli kuinka niin kuin sitten mennään hetken päästä sitten tähän yhteistyöhön, mitä se vaatii niin kuin sitten sen yhteistyön rakentumisessa, niin kuin sä vähän jo tässä kerroit, niin tämmöinen historiaperspektiivi, niin pääsin aikoinaan 90-luvun lopulla, itse asiassa Suomessa vähän niin kuin me otettiin Tanskasta mallia, joka oli edelläkävijänä, rupesi tämmöisiä tilaaja- ja tuottajamalleja kehittämään. Pääsin siinä kohtaa monessa kaupungissa pohtimaan nettopudotetun yksiköiden liikelaitostamisia ja yhtiöittämisiä ja tämmöisen niin kuin tilaaja- ja tuottajamallin kehittämistä. Ja aina itse asiassa siellä piti ylikorostaa jopa asiakasta. Että otetaan se asiakas keskiin ja ruvetaan sitten katsoa sitä tilaaja- ja tuottajamallin kehittämistä. Ja ymmärrys, miten mä olen perehtynyt nyt tähän hyvinvointialuemalliin, sote-muutokseen, niin tuntuisi ainakin, että asiakas on otettu sinne keskiöön. Ja suhteessa siihen pyrittäisiin hakemaan niin kuin parasta mahdollista, ei vain pelkkää kustannustehokasta niin kuin hetken näkökulmasta, vaan että sillä olisi niin kuin se vaikuttavuus sen asiakkaan hyvinvointiin pitkällä aikavälillä.
tämmöinen ymmärrys mulla on niin kuin tullut tästä muutoksesta, mutta onko mä oikeassa? No kyllä, tuo niin kuin kuulostaa just semmoiselta visioinnilta, mitä tässä perimmiltään tavoitellaan. Että eihän nykyinen tämmöinen niin kuin hyvin pilkottunut järjestelmä, jossa niin kuin, siis suurin piirtein niin kuin asiakkaan tietojen kulkemisesta, tiedonkulusta lähtien, niin eri viranomaiset eivät tiedä asiakkaastaan niin kuin käytännössä yhtään mitään kuin vain sen osan, mitä on niin kuin sattunut itse siinä palasessa toimimaan. Et kyllähän tässä niin kuin iso mahdollisuus piilee nimenomaan, että tätä pystytään järjestämiskokonaisuutta katsomaan yhtenä eheämpänä kokonaisuutena. Mutta sitten miten se tuotanto järjestetään, niin siinä on sillä järjestäjällä on ihan kauhean iso rooli nimenomaan, että minkälaista tilaajatuottajamallia sitten aletaan harjoittamaan, minkälaisia palveluita ostetaan ja minkälaiset palveluntuottajat tulevat valituiksi. Niin tässä vähän niin kuin aika näyttää, että mä luulen, että tämä ensimmäinen vaihe on kuitenkin sillä sote-toimijoilla vähän sitä, että kasataan nämä palikat siihen perustamisvaiheeseen, mutta jos raakkaasti sanoo, niin kyllä se on niin kuin tehty vielä semmoiselta niin kuin moottorisahatarkkuudella, että sitä ei ole sitä kapulaa kyllä hiottu vielä niin kuin hiekkapaperilla, että kyllä se alkaa tavallaan se uuden sote-hyvinvointialueen ikään kuin perustamisprosessi niin uudelleen, jossa niin kuin ruvetaan näitä malleja vasta sitten niin kuin kehittämään paremmaksi. Joo, ja ajatuksena tähän ihan tämmöinen sanana, että puhutaan niin kuin palvelumuotoilusta varmaan niin kuin tässä. Ja me voitaisiin ottaa nyt seuraava kysymys itse asiassa tähän, ja tässä on juuri tähän liittyen, mitä kerroit, että palvelutuottajia tarvitaan ja laadukkaita, niin täällä on kysymys sitten osallistujalta, että toimin työssäni sote-toimialan yrittäjien kanssa. Poikkeuksetta yrittäjien keskuudessa on epätietoisuutta, pelkoja, mörköjä sote-uudistun mukana tulevista vaikutuksista heidän yrityksen jatkamisen mahdollisuuteen. Mites tämä? Tämä kysymys vielä vähän jatkuu, mutta ja tavallaan, että moni yrittäjä on vähän niin kuin pelokas niin kuin siinä, että pitääkö pistää lappu luukulle, että ei tämmöinen iso hyvinvointialue pysty enää ostamaankaan heiltä sitten näitä laadukkaita palveluita. Mitenköhän mä lähestyisin sillä tavalla, ettei menisi liian pitkäksi. Mä ajattelen kuitenkin tällä tavalla näin, että sosiaali- ja terveydenpalvelu-uudistusta tulee tapahtumaan ja on tapahtunut koko ajan riippumatta siitä, mitä tälle järjestäjälle tapahtuu. Että rahaa ei lisäänny. Eli itse asiassa tässä voi ajatella niinkin päin, että jos tätä nykyjärjestelmää lähtisi puolustamaan, niin ne uhat olisivat suuremmat tässä nykyisessä järjestelmässä kuin siinä sitten kokonaisuudessa, mitä nyt ollaan muodostamassa. Mutta eihän tästä voi olla tietenkään, niin kuin kukaan voi päätänsä laittaa pölkylle, mutta siis kokonaisvaltaisesti niin kuin resurssien lisäystä ei ole luvassa. Mutta uudelleen toimintojen uudelleenjärjestelyjä on kyllä luvassa. Mutta vähän niin kuin tuo Jussikin on tuohon vastannut ja on kyllä itsekin sitä mieltä, että ja mitä äsken vastasin, että yrittäjät on tässä ja yritys- ja elinkeinoelämä on aivan keskeisessä roolissa tämän koko sosiaali- ja terveydenhuollon kapasiteetin käyttöön otossa. Ja kyllä mä niin kuin näkisin tällä ikärakenteella ja ylöspäin käännetyllä ylösalasi olevilla ikärakenteella ja pohjoissavolaisilla sairastavuudella, niin kyllä tässä töitä on kyllä kaikille, jotka tämän alan ympärillä ovat. Mielestäni melkein suurempia murroksia tällä hetkellä on ja uhkakuvia on esimerkiksi hoitajapula. Osaavan työvoiman saatavuus monella muullakin toimialalla, niin on kyllä nyt ihan käsin kosketeltava ja sellaiset tekijät voivat ollakin niitä mustia joutsenia, jotka rantautuvat sitten, että ne uhat ovat sellaisia, mihinkä emme ole niin kuin tottuneetkaan. Ja sitten tietenkin nämä koronalaskut ja mitä tässä nyt tulee niin kuin piileviä kustannuksia myös tuleville vuosille ja jopa vuosikymmenille, niin nämähän on meillä vielä ihan hämärän peitossa, että mitä tämän koronapandemian alta vielä paljastuu. Joo. Mutta kyllä mä niin kuin jaksasin luoda ja uskoa ja toivorikkautta myös tulee yrittäjäkentälle, että töitä on. Joo, hyvä. Ja meillä on vielä kolmas kysymys tähän liittyen. Kiitos Marko tästä ja kiitos vielä Jussille, että täällä on kolmas kysymys. Vähän liittyen tähän, että mitkä ovat jo nyt valmistelussa havaittuja palveluaukkoja ja itse asiassa nyt tässä aikaisemmassa keskustelussa nämä on vähän jo tullut niin kuin ilmi, että
varmasti niitä on ja niitä pitää edelleen hioa niin kuin sitten tarkemmaksi. Kyllä näin on, että tähän ei pysty oikein yksilitteistä vastausta antamaan, eikä oikein meidän valmistelijatkaan, niin kuin, että voisi sanoa, että juuri tuossa se aukko on. Mutta niitä tietenkin ilman muuta sieltä on löydettävissä, mutta tätä kysyntä tulee olemaan niin rajua, että ihan varmasti tähän asiaan kyllä, niin kuin viitattiin tuossa aikaisemmissa vastauksissakin, niin joo, kysyntä tulee olemaan niin voimakkaasti kasvava, että kapasiteettia tarvitaan. Joo. No nyt me ollaan siinä hetkessä, että me voitaisiin pohtia semmoista kysymystä tässä webinaarin aikana, kun ollaan taustatettu tätä eri näkökulmasta, niin kun puhutaan niistä uuden kasvun eväistä, eli mitä ne voisi olla ja mikä on Pohjois-Savon se piilevä menestyspotentiaali. Tätä valmistelukeskustelussa, tätä webinaaria varten paljon sun kanssa pohdittiin ja sieltä löytyikin niin kuin tiettyjä vaihtoehtoja, ratkaisuja, niin kerrotko niistä, että mitä sä niin kuin tunnistat, että mitä siellä olisi niin kuin semmoista, mitä ei ole vielä nostettu oikein esille eikä korostettu? Joo. No jos lähdetään ihan semmoista niin kuin perustekijöistä, että mihinkä niin kuin tällä hetkellä meillä pohjoissavolainen menestyminen, mihinkä se nojaa. Ensinnäkin, jos mä puhun sanaa pohjoissavolainen menestyminen, pitäähän joku peruste olla, että mihinkä minä sen pohjaan. Niin Pohjois-Savohan oli ennen koronapandemia-aikaa niin maakuntien kehityksen kärkeä, kun mitattiin vientitulojen kasvulla ja yritysten liikevaihdolla. Me pudottiin tähän koronamonttuun ennätyksellisen korkealta. Että vielä 2019 meidän tunnusluvut olivat korkeammat kuin mitä aluetalouskatsauksia on tehty viimeisen parinkymmenen vuoden aikana. Että meidän elinkeinoelämä on niin kuin ollut tosi hyvässä iskussa. Erityisesti kone- ja energiateknologia ja teollisuus siellä metalliteollisuus kärkenä, joka tuottaa sitten jo niin kuin noin 40% koko maakunnan PKT:stä. Eli puujalostus on ollut hyvässä nosteessa puurakentamiseenkin liittyen ja sellun kysyntään liittyen, kartongin kysyntään liittyen. Elintarviketeollisuus on ollut hyvässä iskussa. Siihen on niin kuin koronakin vaikuttanut oikeastaan kaikista vähiten. Mutta sitten niitä uusia tavallaan, niin kuin, tai ei ne uusia ole, mutta niin kuin tavallaan bisneksen ja kasvun näkökulmasta, niin mihinkä ladataan paljon odotuksia, on terveysteknologia ja biotalous. Eli tavallaan niitä tämän vallitsevien myöskin kriiseihinkin, mistä löytyisi niin kuin ratkaisuavaimia tulevaisuuteen. Mutta että fundamenttien peruskärkien niin kuin lisäksi meillä on niin kuin tämmöisiä piileviä potentiaalia tekijöitä, mistä ei ole saatu niin kuin kaikkea irti. Matkailussahan me olemme vielä ihan niin kuin tavallaan niin kuin takamatkassa, vaikka meillä sitä potentiaalia nimenomaan täällä Järvi-Suomessa pitäisi olla ja onkin aivan merkittävästi, mutta siitä olemme, niin kuin se hyödyt on niin kuin vielä ihan alkutekijöissään. Mutta oikeastaan niin kuin se, että ei voi hylätä niin kuin tätä vanhaa, mistä sanoin, niistä tuohentuojista ja sitten hypätä vaan uusien mahdollisuuksien kimppuun. Onko se niin kuin sekä että? Se on niin kuin sekä että, mutta se yhdistävä tekijä on siinä, että kaikkien toimialojen on kyettävää niin kuin uusiutumaan. Ja esimerkiksi tästä, niin kuin tästä ympäristö- ja ilmastoasiasta, niin kyllä se, niin kuin se ympäristöosaaminen on nyt sellainen kilpailukykytekijä, että ilman sitä ei niin kuin pärjää missään. Ja se on niin kuin elinkeinoelämälle tosi tuttua ja tosi tuttu asia, mutta nyt enenevässä määrin kaikki niin kuin paukut on kohdentumassa siihen, että joka siinä haasteessa pärjää, siinä niin kuin ilmasto-osaamisen niin kuin ilmasto-osaamisessa osana johtajuutta ja taloudellista niin kuin kasvunäkymää, niin se pärjää kaikista parhaiten. Että jos nyt jämähtää siihen, että tehdään perinteisellä tavalla kaikkia niitä asioita, että meidänhän pitää niin kuin myös osata miettiä se, että nämä meidän ydinkärkemmehän, nehän perustuu niin kuin tällaisiin niin kuin ihan niin kuin kestävään luonnonvarojen käyttöön. Mutta siinä on myös se oma riskitekijänsä sitten, että näiden luonnonvarojen käyttöjä ollaan koko ajan niin kuin vähän niin kuin rajoittamassa. Se on niin kuin Euroopan laajuinen niin kuin ikään kuin ja globaalikin tahtotilaa, että niiden käyttöä niin kuin arvioidaan kriittisesti. Muun muassa metsien käyttö, sehän on niin kuin hyvinkin kriittisen tarkastelun alla. Mutta
pitää olla niin kuin tässä niin kuin tarkkana, että ei nämä meidän vahvuustekijät ei muutu meille kivirepuksi ja taakaksi selkään, että kaikkien niin kuin alkutuotannosta lähtien sitten pitää olla valmiita niin kuin tekemään niin kuin uudistustyötä. Joo, kyllä. Ja sen verran pitää nyt sanoa, että tässä että terveisiä Vieremän kunnanjohtajalta Mika Suomalaiselta. Kiitos, kiitos. Ja tuossa eilen hänen ja sitten heidän alueen yrittäjien kanssa juuri näitä kiperiä kysymyksiä myös pohdittiin. Ja itse asiassa yhden turvealan yrittäjän kanssa, niin kylläpä sieltä sitten, että kun ajatellaan, että turve ollaan ajamassa alas. Sain kuulla, että Irlanti valtio-omisteisen turvetuotannon ajanut täysin alas. Ja se on itse asiassa lähtenyt boostaamaan suomalaista turvetuotantoa maailmalle. No, se ei välttämättä ole se ihan se kestävin ratkaisu, että vaan että lähdetäänkin pohtii sitä, että tollainen alkuraaka-aine, voiko se soveltua sitten juuri lääketeollisuuteen, voiko se soveltua sitten kaikkeen muuhun kasvualustoina tai tämmöisenä. Että kyllä meillä on niin kuin paljon mahdollisuutta, että, ja nythän on metsäteollisuuden puolella meillä on tullut sitten erilaisia vaihtoehtoisia yrityksiä, jotka tuottaa niin kuin sitten sellusta, vaatteita ja muuta. Että onko se näin, että me tarvitaan tämmöinen tärsky tai paine, että me aletaan tämmöisestä niin kuin perusraaka-aineesta, mikä se meidän niin kuin helmi on siellä, niin että sitten vasta alkaa puristua se timantti sieltä esille, että ollaanko me vähän tämmöisiä, että aina tarvitaan se tärsky tai paine ja sitten me löydetään se innovaatio sieltä. Vai voitaisiko tehdä jotain muulla tavalla? No, kriisien kauttahan on monesti löydetty nimenomaan se uusi ja uudet jutut ja uudet mahdollisuudet. Ensin vähän niin kuin vaikeroidaan sitten, että kuinka meidän nyt kävi, mutta kun ylöshän se on vaan noustava ja katsottava, mitä mahdollisuuksia on. Ja hyvin kuvasit noita, että näillä, mitä meillä on käytössä. Meillä on käytössä puhdasta vettä. Itse asiassa vesiosaaminen on muun muassa Pohjois-Savon yksi semmoinen TKI-puolen tutkimuksia kehittämisen niin kuin kärkiä. Meillä on puhdasta vettä, puhdasta ruokaa, puhdasta ilmaa, meillä on metsää, meillä on niin kuin kaikkia niitä elementtejä, joita tämä maailma kipeästi kaipaa. Ja sitten meillä on lisäksi osaamista esimerkiksi terveysteknologian alalla, mistä esimerkiksi tämä kotimaisen rokotetuotannon niin kuin keskustelu on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että se osaaminen on oikeasti täällä Pohjois-Savossa ja Kuopiossa eikä muualla. Että joka omistaa tulevaisuudessa näitä tekijöitä, mitä äsken luettelin, niin voi olla, että on niin kuin tulevaisuudessa siellä joka, jolla on niin kuin parhaimmat mahdollisuudet vaikuttaa omaan tulevaisuutensa. Että jos esimerkiksi tämä päästökauppa hinnoittelu laajenee ja siihen tulee se markkinaehtoisesti niin kuin laajenee nykyisestään, niin kyllä mä näkisin, että sellaiset valtavat metsäomistajakunnat kuin Rautavaarat ja Kaavit ja Tuusniemet niin ovatkin uudessa nousussaan, kun he hinnoittelevat päästöoikeuksia ja myyvät niin kuin hiilinieluoikeuksia sitten niille, jotka niitä tarvitsevat. Että kyllä tässä niin kuin näitä elementtejä tosiaankin on ihan uudenlaisia, mitä tämä vähän uhkakuviakin pitävä tulevaisuuden näkymä antaa, että ei tämä ihan niin dystooppinen ole, että tässä ollaan vaan kaikki menossa niin kuin päin prinkkalaa. Joo, hyvä kuulla, eli se usko ja kyllä näen, että juuri kaikki nuo alueet, mitä tuossa kerroit, että noista se löytyy se uutta menestyspotentiaalia. Mutta mennäänpä sitten vähän tämmöiseen yhteistyömalleihin, yhteistyötapoihin. Ja kun tunnen monia isompien ja pienempien kuntien johtajia, niin moni pienempien kuntien johtaja on huolissaan siitä, että jyrääkö täällä Pohjois-Savossa isot kaupungit ja pienet jää jalkoihin. Ja hyvin tuossa aikaisemmin kerrotkin, että kun pienemmissä kunnissa, muun muassa vaikka Vieremälläkin, niin sieltähän tulee valtava iso teollisuutta ja vientiä. Mutta mitäs nämä muut pienet kunnat? Tai yleensäkin pienet kunnat ja yhteistyö isompien kanssa. Että mitä kehitettävää siinä on, että tämä menestys vahvistus? Niin. No siitähän vanha sanonta, että kun ihan kaikki muu on kokeiltu ja kaikkea on kokeiltu ja kaikki on tehty, niin sen jälkeen vielä kannattaa kokeilla yhteistyötä. Ja kyllä se on se, niin kuin se avainsana aivan oikeasti. Ja kyllä tuossa niin kuin kuntajohtajakollegiossa
Kyllä minusta niin kuin meillä on hienoja kaupunkia ja hienoja kuntia, niin jokaisen niin kuin erityispiirrettä on kunnioitettu. Kaupungistumiskehitys on tosi asia. Meillä Kuopio-seutu kasvaa väestöllisesti, mutta muualta väestöä vähenee. Se on tosi asia. Mutta se ei poista sitä tosiasiaa, että kaikilla kunnilla on myös vahvuuksia annettavaa. Esimerkiksi nyt kun mainitsin tuon Rautavaaran, niin sehän on aivan niin kuin erityisessä hypetyksessä ollut nyt kansallispuistohankkeensa vuoksi ja sinne suuntautuu ihmisvirtoja ja se on tullut tavallaan tämmöisen kotimaan matkailun ja kansallispuistobuumin myötä, joka on ollut taas sitten vähän yllätys kaikille, että näin on ollut. Sitten on Vieremä ja Keiteleen tapaiset niin kuin osaamiskeskittymät, jotka kuntina ovat pieniä ja syrjässäkin, mutta sitten kuitenkin niiden teollinen tuotanto ja anti tavallaan tämän Pohjois-Savon menestymiselle on aivan niin kuin todellakin monikymmenkertainen kokoaan suurempi. Vertailukohta on jopa hankala hakea. Mutta se, että kaikilla on annettavaa, niin kuvaisin tätä semmoisen niin kuin alihankintaverkostona. Että sen Vieremänkin menestyksekään yrityksen ponssen menestys on myös kiinni siitä sen alihankintaverkostosta ja osaamisesta. Ja silloin tullaankin siihen, että niitä pajoja on myös siellä Kaavilla ja Tuusniemellä. Että se, niin kuin se kokonaisverkosto on niin kuin tavallaan siinä, että jokaisella on niin kuin solulla ja elementillä on annettavaa tähän kokonaisuuteen. Sitten täytyy huomioida, että jokainen, myös pienin kunta, on merkittävä maa-alueiden ja metsänomistaja, energiayhtiöiden omistaja, elinkeinoyhtiöiden omistaja, ovat mukana omistajia myös koulutuskuntayhtymissä. Että kaikissa niissä elementeissä, jotka ovat myös niitä, rakentavat sitä pohjaa tälle kaikille muulle menestymiselle, niin jokaisella kunnalla on niitä ja kunnan johdoissa on niin kuin antamista näille elementeille. Mutta kyllä niin kuin Kuopion menestys ei ole pois pienemmiltä kunnilta, eikä pienempien kuntien menestys ole pois Kuopion kaupungilta. Ja kyllä siinä täytyy niin kuin tämä hyvä yhteistyö pystyä niin kuin säilyttämään ja en näe siihen syytä, miksi enää myös olisi jatkossakin. Joo. Varmasti näin. Ja haluan vain, että kun vielä minua huolestuttaa kumminkin se, niin kuin Alvar Aalto sanoi, että se pieni ihminen, pienen ihmisen ääni. Että tavallaan te huolehditaan siitä, että kaikkien ääni on arvokas ja se tulee kuulluksi ja ymmärretyksi ja nähdyksi. Ja siinä minä uskon, kun kerrot tämän yhteistyön voima, niin siihen on tärkeää panostaa. Ja aamun Hesari, otan sen täältä, niin itse asiassa vaan kaikille, että lukekaapa sieltä HS-visiosta, mutta kaikki ei ole hyvin, tämmöinen lehtijuttu. Ja otan sen tässä esille, että voisiko monimuotoisuuden johtaminen olla tämän alueen yksi menestystekijä, että me niin puhuit tässä, että työvoimapula saattaa tulla. Maahanmuuttopolitiikka on myllerryksessä, työvoimainen maahanmuutto, kysymykset. Mistä me työvoimaa saadaan eri aloille? Mistä me saadaan uutta osaamista, jos meillä niin kuin ei itsellämme ole, koska ei ole välttämättä niin kuin Suomen kokoisen maan niin kuin lähtee maakuntina kilpailemaan keskenään, vaan tekee myös yhteistyötä Itä-Suomen kanssa ja muiden maakuntien kanssa. Tästä paljon olet mulle myös keskustellut. Niin. Mites tämä? Joo, se veto- ja pitovoimakysymykset ja tuo, minkä mainitsit, tuo monimuotoisuuden johtaminen, niin se on kyllä, sen pitäisi niin kuin arkipäiväistyä, että se ei pitäisi olla enää niin kuin semmoinen tekijä, että se pitää niin kuin erikseen niin kuin mainita, mutta näköjäänkin joutuu vielä sitä asiasta erikseen keskustelemaan. Työ- ja opintoperäinen maahanmuutto on meille arkipäivä ja sitä tarvitaan lisää. Ja näitä tarvitaan myös, Hesarissa oli myös, taisi olla eilisepäivänä juttu siitä, että miten nämä osaajat eivät Suomeen jää. Että suurin osa sitten niin kuin korkeakoulutetustakin muuttaa sitten takaisin synnynseudulle tai sitten toisiin maihin. Ja tässähän meillä on niin kuin kansallisesti iso tehtävä. Tämä maakuntien keskinäinen kilpailu vähenevästä nuorista pienistä sukupolvista, niin tämähän ei johda mihinkään. Että ne on niin kuin irtopisteitä, mitä saa, kun kaikki on siellä samalla ankkalammikolla kilpailemassa. Mutta ensinnäkin me tarvitaan omien nuorten pysyvyys, me tarvitaan omien
nuorien työkyvykkyys, että meillä liikaa poistuu lintujen kirjoihin myös nuorisoa sitten, että erilaisista syistä, sairastavuuden tai syrjäytymisen näkökulmasta me emme saa kaikkia potentiaaleja käyttöön. Ja sitten me tarvitsemme työ- ja opintoperäisen maahanmuuton näkökulmasta myös sitä sellaista johtamista, joka integroi ihmisiä tänne. Ja siinähän meillä on niin kuin maakunnassakin huikeita menestystarinoita siitä, että mitenkä kenellekin ja porukoiden niin kuin kaltaisia menestystekijöitä, jossa nämä asiat ja kulttuurisuusasiat on otettu niin kuin aivan erityisen hienosti huomioon. Joo, hyvä. Ja meillä onkin tähän liittyen, niin hetki ehditään perehtyä vielä yhteen osallistujan kysymykseen. Ja sitten mulla onkin sulle viimeinen kysymys, minkälaisen johtamisvaikutuksen aiot jättää. Mutta jos tämä vielä lyhyesti, että on tullut hyvä kysymys, että ollaan kiinnostuneita oman yrityksen ja kahden eri oppilaitoksen kanssa tehtävään niin kuin yhteistyöhön, niin tästähän sä äsken vähän niin kuin puhuit tavallaan, että kun saadaan niitä nuoria, saadaan uusia osaajia, niin tullaankin juuri myös sitten siihen uuden tiedon jalostamiseen ja kehittämiseen. Eli tavallaan tämä on aika monimuotoinen, moniulotteinen tämä menestyksen resepti Pohjois-Savossa. Kyllä näin on, ja kyllä meillä Pohjois-Savossa on hyvin vahva tämmöinen tutkimuksen kehittämisen ja innovaatioiden ympäristö, johon liittyy erilaiset tutkimuslaitokset, GTK, THL ja eri tutkimuslaitokset yhdistettynä sitten Itä-Suomen yliopistoon, Savonian, Sakkuun, eli näihin oppilaitoksiin, jossa tullaan siihen tavallaan siihen fiinisti sanottuna siihen ekosysteemiin, joka toimii yrittäjien kanssa lähes työkentässä. Ja Maakuntaliittokin on yrittänyt tätä hommaa boostata ja ollut rahoittamassa moniakin erilaisia hankkeita, investoinnuja. Kyllä siinä niin kuin se kaipaa edelleenkin jalostamista, mutta siinä ollaan hyvällä tiellä, että nimenomaan ymmärretään, että nämä toimii samassa systeemissä ja toinen on toisistaan riippuvainen menestystekijöissään. Että kyllä oppilaitosyhteistyö yrittäjien kanssa on maakunnan tärkeimpiä menestystekijöitä ja pohjia. Joo, kyllä. Ja tuossa keväällä pääsin itse asiassa kuulemaan myös oppilaitosten johtoa ja yliopiston puolen edustajia, niin siellä on kyllä valtava panostus ja halu tehdä yritysten välistä kansanyhteistyötä. Että hyvät yritykset ja organisaatiot, olkaa itsekin myös aktiivisia, hakekaa sitä yhteistyötä, niin se on se, mitä kaikki toivoo. Senhän se vaatii, kyllä. No nyt kun vähän tässä syvä hengittää ja hiljennytään kaiken tämän intensiivisen keskustelun lopuksi, niin onkin oikeastaan mukava kysyä sinulta, että millaisen johtamisvaikutuksen aiot jättää? Joo, tuo on vielä en miettinyt semmoista ihan muistokirjoitustyyppistä eläkkeelle jääntiin testamenttia, mutta tietenkin lähtökohtaisesti minä toivon, että se työ, jota teen ja mitä organisaatiomme tekevät, niin sillä on niin kuin lähtökohtaisesti sellainen, joka jättää positiivisen jäljen tähän yhteiskuntaan. Eli olemme pieni palanen ja osainen rakentamassa parempaa tulevaisuutta. Se on minusta niin kuin yksi lähtökohta. No mitä henkilökohtaisesti ajattelen, että minkälaisia elementtiä pitäisi johtajuudesta jättää niin kuin jälkiä. Olen itse törmännyt myös todella, todella huonoon johtamiseen nuorena miehenä, mutta jos mä pystyisin jotakin niin kuin jättämään, niin kyllä se olisi varmaan tämä tietynlainen empaattisuus, kuuntelemisen taito poistaa ihmisiltä työn tekemisen esteitä, taito saada kollegat, ystävät loistamaan ja onnistumaan ja olla siinä mahdollistaja puolella. Ja luoda semmoinen, että se vaikuttamisen jälki on, että nimenomaan, että kaikissa tilanteissa niin kuin löytyy se toivo. Mä oikeastaan voisin niin kuin siterata tähän myös aika loppuvaiheeseen niin kuin kuulemani tämmöisen hyvän mietelauseen siitä, että kun nääntynyt matkailija Santiago de Compostelan tiellä oli väsyksissä ja kohtasi siellä nunnan ja kysyi, että mitä tarvitaan päästäkseen perille. Niin nunna sanoi, että siihen tarvitaan valoa, ettei eksy. Siihen tarvitaan toivoa, että uskoo tulevaisuuteen. Ja siihen tarvitaan lujuutta, ettei lannistu.
Ja minusta tämmöisillä elementeillä niin se on sitä johtamisen jälkeä, johtamisen vaikuttajuutta, mitä minä ajattelen, että minä pyrin luomaan ympäristööni. Joskus siinä varmaan onnistu paremmin ja joskus huonommin, mutta yritän kuitenkin. Hyvät webinaarivieraat, Marko, erittäin paljon kiitoksia. Tämä niin kuin puhuttelee hyvin tämä sun viestiä. Tämä on hyvä meidän itsekin kaikkien pohtia, että juuri tällaista vaikutusta on meidän kaikkien hyvä saada aikaa. Ja syyskuussa jatketaan. Meillä on tulossa pääomasijoittaja Ari Lahti 24.6. ja kasvun vauhdittaminen. Haluatko lähettää Arille terveisiä? No Arille vaan kovasti terveisiä, en tiedä onko Ari linjoilla, mutta Ari on itse kyllä kasvun vauhdittaja kyllä ja monessa mukana. Ja Arille kovasti terveiset, on jaksanut niin kuin olla myös tässä aluekehityksessä mukana ja omien bisneksien ohella ja tehnyt paljon sitä sellaistakin työtä, mikä ei ole ollut varmasti niin kuin ihan ydinbisnestä, mutta ollut siellä vaikuttamassa myös kansalaisten ja maakunnan hyvinvointiin. Ja me varmaan Arin kanssa tavataan sitten tuolla HUB panostamon sitten avajaisissa, jota liittokin on rahoittanut sitten, että startup-yrittäjyyttä ollaan oltu tukemassa me siellä julkisella puolella, mutta Ari sitten niin kuin siellä oikeiden immeisten ja vaikuttajien puolella. Hyvä näin. Sen verran pitää vielä tässä lopuksi, niin uunituore pelastetaan strategiakirja, Mika Sutinen, Antti Haapakorva, tämmöinen on tullut uunista ulos ja täällä on ihan omistuskirjoitukset ja nyt me halutaan kiittää sinua tästä keskustelusta. Marko, saat tästä sitten viikonloppulukemista, mutta ei kannata nyt tänään sitä lukea, koska on tyttären nämä kuntoilusynttärit, niin ottaa sitten joku aika tähän. Ja jos olette hei kiinnostuneita vaikuttavan johtajuuden tai strategiatyön kehittämisestä, niin olkaapa vaikka minun yhteydessä hannu.laakkonen@talentri.fi tai meidän nettisivulta löytyy sitten Antin tiedot, Haapakorvan Antin ja muidenkin, niin olkaapa yhteyksissä. Ja pikkusen ollaan vähän ajasta yli, ja sitten kun me tätä nauhoitetaan ja kiitoksia kuulijoille, saa jäädä langoille. Me tässä vielä tämmöiset jälkihöpötykset otetaan, mutta virallinen osuus on päättynyt, niin miltä tämä keskustelu tuntuu? No tämä tuntuu oikein mukavalta ja pitää lukea Mika ja Antin kirja, niin ehkä saa jäsentyneimmät vastaukset, jos seuraavan kerran vielä elämässä pääsee tällaiseen, mutta tämä oli oikein mukava keskustelutuokio ja monesta eri ulottuvuudesta, että tämä henkilökohtainen lähestyminen oli mulle vähän ehkä tuorempi ja uudempi. Asiat puhuu itsestään, mutta sitten niin kuin tavallaan, että mennään ihan käytännön tekijöihin ja joutuu punnihtimaan vähän asioita monilta eri tulokulmalta, niin oli mielenkiintoinen. Joo. Samoin, ja tämä on juuri sitä työtä, mitä mä johtajien kanssa teen. Käydään aika lailla tarkkaa teemaa, mutta hyvin monesta ulottuvuudesta yritetään löytää niin kuin vaihtoehtoisia ratkaisuja. Kyllä. Ja se on kiitollista päästä keskustelemaan johtajien kanssa. Ja kiitos vielä ja nyt me lähdetään sitten aurinkoiseen elokuun päivään. Näin tehdään. Yes. Kiitoksia. Kiitoksia.